Heittopeli, Virtanen ahdistettuna heittää syötön katkon. Ja siitä noin 10 jardin palautus. Se on tämä kyproslainen tukimies Mehmet Cemal İpekcioglu, joka siitä syötön katkon nappaa. Tosiaan hyvin saa nyt Crusaders painetta. Paineen alla sieltä Benjamin Varvasta ilmeisesti Virtanen tällä heitolla tavoittelee, mutta heitto suoraan İpekcioglun. Tää on ihan järkevä ratkaisu tässä kohtaa olla yli puolen kentän jo. Ja nopea peli lähtee sieltä, heittopeli, nyt tulee kiire ja se on säkitys. Ajatuksen tasolla oli hyvä ratkaisu, mutta lopputulema ei ollut loistava, eli sieltä numero 7 säkitti Petrus Virtasen. Hän pääsi sieltä ihan vapaana tulemaan linjan päädystä, et en tiedä oliko Crusadersilla tässä. Ja sitten lähtee kolmas yritys. Spartan, haluuko vielä heittää? Kyllä, vielä haetaan heittoa. Salenius lähtee itse pallon kanssa juoksemaan ja nyt pääsee sieltä taas se numero 7. Eli İpekcioglu. Mä jo harjoittelin, tiettekö, tämän sukunimen, mutta se ei nyt ihan lähde suoraan lennosta aina. İpekcioglu, niin se oli. Joo, numero 7. Piti hetki oikein hengittää ja keskittyä siihen. Toinen yritys on tosi vähän mentävä. Valkama painaa vielä ja taistelee, mutta nyt jää ihan yksi ja siellä on taas neljä Crusaderslaista estämässä tätä. Nyt on kyllä pakko sanoa, että oishan se hieno nähdä, kun puolustuksen linjamies painaa siellä sen maali. Että toiveikkaana kyllä vähän täytyy selostumassa olla nyt hieman Spartansin kannustuksella tässä, että kuitenkin. Heittopeli. Nyt tulee kiire. Tiedä lähtee itse juoksemaan, mutta just saa siellä vielä varpaista kiinni numero 7. Ja numerolla 7 Mehmet İpekcioglu. Se on ihan hyvä tuulettaakin ja pitääkin tässä olla. Ja annetaan tyhjää, otetaan lyhyttä heittoa, annetaan Oulun aika rauhassa heittää. Nyt päästään netterin kiinni ja näin sieltä tulee. Kun tässä on puolustusta uudettu apuun, niin Mehmet Cemal tulee virkeänä miehenä. Juoksee läpi, jää blokkaamatta ja säkittää Shane Netterin. Kolmas ja pitkä. 10 jardia mentävää. Lähdetään juoksupelillä, mutta sieltä tulee 3 pallon ryöstöä pallossa. Arthur True 52. Touchdown. Lohja Crusaders. Tilanteen tekee mahdolliseksi 37 Mehmet Cemal. Ja pallo fumblista sitten tosiaan 52. Heittopeli numerolle 15 Teemu Eerola. Ja sieltä noin 5 jaardia eteenpäin. Jyväskylän Jaguars 5 jaardia tekee Leevi Koiso-Kanttila. Huono snappi. Pieni fumplaus. Pallo pysyy silti Leevillä käsissä ja sillä tullaan pari jaardia eteenpäin, että päästään vähemmän miinuksille, mutta tullaan silti. Kaisena tosiaan 21 Raul Puente. Pallo on 22 Kasper Pelkonen. Ja taklataan 36 jaardin linjan.
Ja pallo keskushyökkääjä Niklas Niemiselle. Ja sillähän tullaan 3 jardia. Jyväskylä Jaguars ensimmäinen, 10 uusiin taas. Ja Jabari Harris itse. Ja sillä tullaan 2 jardia. Jyväskylä Jaguars toinen toimiva tällä hetkellä videota kuvaa. Ja Jaguars punttaa pallo Raul Puenterelle numerolla 21 ja sieltähän tullaan 27 jardin linjalle. Jaguarsilla erikoinen punttimuodostelma, sillä varmaan haettiin sitä, että he näyttää, että pelataan. Sitten Edelleenkin juoksupeliä Trojansilta ja tämän pysäyttää Seppälä välittömästi ja putoako sieltä nyt pallokin sitten vielä Mikkoselta. Mutta yllättävän aseettomaksi tässä nyt Trojans on jäämässä takaa jo tilanteessa, kun paukutetaan juoksua linjan keskeltä. Eikö sitten ole Nyt lähdetään juoksemaan keskeltä ja nyt aukeaa siitä puolustuslinjasta iso aukko. Ja näin sieltä pääsee. Ja täältä lähdetään heittopelin kautta. Puolustus tulee paikalle, mutta täällä edetään 10 jardia. Kiinniottajana Matias Keskitalo. Ja siitä lähtee aloituspotku. Nyt on pitkä ja korkea potku. Sen ottaa Nykort kiinni. Ja näin sitä lähdetään palauttamaan ja Nykort saadaan taklattua tuohon 25 jardin puolelle. Kääntö sitten kertaheitosta. Ja siitä lähdetään juoksemaan Herpinin voimiin. Tai 2 pistettä pelaamalla uudestaan touchdown-alueella. Ja potku ei mene haarukasta läpi, sitä lähdetään palauttamaan. Toki tämä pitäisi saada maaliin asti, jotta siitä olisi jotain hyötyä. Näin ei onnistu, joten lisäpisteet jäävät saamatta. 37 pallon saa. Tilanne on siis 14-27. Jos tuon pallon palauttaisi tuonne aivan toiseen päähän asti, niin Crusaders olisi siitä pisteen saanut. Pieni lapsus sitten Brandon Winner ja Aato Sairto siellä takakentällä. Pallo Airolle, jälleen kiertopeli tuonne vasemmalle, hyvää blokkaamista, mutta myös hyvää taklaamista. Numero 51, Mehmet Cemal. Ipekchu. Sieltä taitaa olla Fung Nguyen nyt maassa. Toivottavasti Nguyen, joka on kärsinyt urallaan jonkin Winnerin pitkä hahmo on edelleen siellä linjan takana. Eli Bulldogs jatkaa tällä miehityksellä. Hyvä heitto, taitaa olla Roni Sireen jälleen siellä vasemmalla. Häneltä varma kiinniotto ja hyvin ajoitettu heitto siinä. Siitä tulee noin 8 jardia tuolla heittopelillä ja 2 Crusaders-puolustajan väliin. Päättymispisteessä juuri näin. Ja näin jälleen siellä Asko Mäntymäki taitaa olla blokkaamassa, eli heittopeliähän sieltä olisi pukkaamassa Brandon Winnerin kädestä. Ja Winner juoksee sinne vasemmalle ja kovat on tuuletukset sieltä Crusadersin sivurajalta. Vielä henkeä siellä luodaan vahvasti. Kovasti sieltä painetta tulee ja aika loppuu keskeä tila sitten samoin. Winner pitää pallon itse, lähtee rullaamaan tuonne vasemmalle, katsoo rauhassa ja hakee sieltä laita hyökkääjä. Oliko 2-3 jardin päästä. 2 jardia mentävää ja siitä juoksupeli keskeltä. Nyt on kyllä Lohjan puolustus tosi tarkkana siinä. Ei päästy kyllä etene yhtään.
Joo, siellä oli Golan laitettu liidaamaan backiksi ja sitten Mikkonen tuossa perässä, mutta nyt oli Lohjan puolustus haistellut, että mitä sieltä tulee ja pääsisi. Kähkö, mutta sillä mennään mitä on. 30 jardin omalta Trojansin linjalta lähtee Trojans hyökkäys. Sieltä lähtee juoksupeli keskeltä. 1 jardin verran päästään siinä ehkä etenemään. Joo, kun Raul Puentesta oli tuossa puhe aikaisemmin, niin hän taitaa olla tuolla sivureilla tosiaan ilmavarusteita, niin valitettavasti olevan keskushyökkäjänä voi olla, että entelee heittodownia. Ja aivan oikein siltä näyttää. Virtanen hakee tilaa, heittopaikka, nopea heitto lähtee ja sinne saa numero 10 käden väliin Crusadersilta, joka häiritsee vähän heiton lentorataa. Joo, vähän riskiheitto oli nyt tällä kertaa, että vähän niin kuin kropan yli tavallaan poikki kentän heitettiin, niin siellä oli syötön katko myös aika lähellä tällä kertaa. Jos lähtee hyökkäämään ensimmäinen ja 10 ja omalta 47 jardin linjalta nopea peli keskeltä. 4-5 jardia päästään sillä. Markus Mikkoselle pallo ja ihan hyvät jardit saatiin heti tähän alkuun. Toinen yritys. 6 jardia mentävää. Ontumisia varsinkin running-osastolla, että heittopeli vielä. Sen saa kiinni ja uusi. Hei, hienosti. Nyt pysyy siellä Hutrilla pallo. 2 komeata catchia. Ja siitä Hutrille pallo ja uusi. Eipä mitään odotella sen enempää. Sieltä potku lähtee. Ja pallo putoaa hieman sieltä Spartansin pelaajan kädestä. Lähtee kuitenkin palloa palauttamaan. Ottaa sieltä vauhtia vasemmalta laidalta. Löytää sieltä tilaa. Ja pääsee juoksemaan siitä muutamat jardit kuitenkin. Nyt Spartans hyökkää. Ja juoksupeli keskeltä. Ja sieltä tulee hienosti 8-9 jardia eteenpäin. Valkamaa. Siitä Spartansille uusi running back. Ja potku lähtee sieltä ja pomppaa. Ja sieltä lähdetään Spartans palauttaa palloa vasemmalta laidalta. Ja taas sieltä pallo ja uusille. Kun lähellä mennään. Nyt pallo vaan harmillisesti putoaa ja kuka sen sieltä peittää. Ja kyllä se näyttää siltä, että Crusaders pallon ja se onnistuu. Ja saadaan blokattua. Ja nythän tässä olisi se vielä, että jos pallo peitettäisiin tai siis, eli nyt on 4. yritys, niin sinällään ei ole väliä, kumpi se nyt peittäisi, mutta se, että se olisi voitu vielä vaikka poimia ja lähteä juoksemaan. Eli tämä potku, jos olisi onnistunut, siitä olisi saanut 3 pistettä. Tämä oli nyt ensimmäinen kerta, kun nähtiin tällainen yritys. Mahdollisuus on siis viedä. Ja skipparille pallo ja skippari hakee sinne taas oikean reunaa linjan päätyyn. Pääsee siitä 1-2 jardia ja katsotaan riittääkö ihan vielä uusille asti. Ei taida riittää. 4. yritys ja edelleen tosiaan nyt siellä on Salenius ja Ruuska. Ruuska nappaa pallon, siitä lähtee keskeltä juoksee ja hienosti uusiin juokseekin. Hyvää työtä tekee nyt myöskin siellä hyökkäyksen linja. Tuosta siellä hieno blokki tekee muun muassa Suomi miehistöön. Ja nyt tähän Spartansin hyökkäystä. Juoksupeli sieltä laidasta ja päästään etenemään muutama jardi. Ja numero 21 Rasmus Ruuska on tänään aloittavana running backinä Spartansilta. Ja Tiainen lähtee itse juoksemaan pallon kanssa.
Ja irtautuu yhdestä taklauksesta. Pääseekin siitä, että halaus sieltä. Tämä on kuitenkin laji, jota kaikki tekee sydämellään ja varmasti aina välillä tuntuu. Laitahyökkäjä molemmilla puolella. Heittopeli. Ja se hienosti saa blokattua.